Valentin Vaala ja Teuvo Tulio ovat suomalaisen elokuvan melodraaman mestareita. Seuraavassa koosteessa liikutaan heidän jalanjäljillään. Timo Eränkö ja Janne Kuusi ovat työstäneet kaksi mykkäelokuvaa klassikkoa arkistojen kätköistä. Ensimmäisessä maalaismelodraamassa viattoman tytön maine ja kunnia joutuu koetukselle katalien herrojen piirityksessä. Toisessa elokuvassa siirrytään modernimpaan ympäristöön, mutta metkut ovat samat. Rooleissa nähdään Riitta Havukainen, Mikko Kivinen, Timo Eränkö, Jukka Juolahti ja Martti Suosalo. Thank you.
Thank you.